Aivan mahtavaa päivää taas teille kaikille ruudun toisella puolella. Tänään Fortniteen tuli todella outo päivitys, elikkä Fortnitemares. Fortnitemares on ollut jokaisessa Halloweenissa mukana, eli se on semmonen todella siisti Halloween-päivitys. Mutta kun mä avaan tän pelin, kattokaa tätä lobbyä. Anteeksi, mulla on toi mun webcami vähän edessä, mä nostan sitä tohon ylös. Elikkä siis nykyään meillä on tässä vasemmalla ylhäällä nämä meidän kaikki valikot, mitä me halutaan: lokkeri, item shop, battle pass, quest, combat ja career, YMS. Ennen oli tässä keskellä. Sä pystyt nykyään kans etsiä täältä jotain. Oh my god, mä en osaa käyttää tätä itse vieläkään. Mutta kun sä haluat etsiä pelimuotoa, sä scrollaat vaan alaspäin hiirelle. Tää on todella outo. Kaverit on oikeella! Ne oli ennen vasemmalla. Miksi sitä pitää vaihtaa tällaisia asioita? Jos joku toimii, niin miksi sitä ei voi pitää vaan semmosenaan? Oh my god. Mutta se ei ollut tämän videon tarkoitus, vaan se, että me käydään pelaamassa yksi soolopelimatsi. Mutta tämä uusi lobby ei ollut videon tarkoitus, vaan se, että me katsotaan mitä kaikkea tässä Halloween-päivityksessä tuli, joten mennään suoraan peliin. Okei, eli me saatiin heti tää bugi, elikkä tosiaan meillä on tää sama vanha battlebussi, toi Halloween-teema, mutta jos tää mulla vähän lagaa, mä oon täällä vähän perällä. Varmaan takapenkillä istumassa, mutta käydään kattoo vaikka, mennään tonne. Ja käydään kattoo, löytyykö sieltä jotain siistiä. Tää varmaan tulee olemaan jotain Halloween-koristeita, sitä kurpitsasinkoa ja jotain muutakin. Mut käydään ihmeessä katsomaan sen, mitä täältä löytyy niinku oikeesti. Niitä ei tarvitse miettiä, kun mä oon päässyt tänne sekoille jo ite. Okei, ainakin todella monta vihollista tulee. YKKN, VK81. Ainakin 10 äijää. Koitetaan saada meille tähän taloon. Okei, tossa on heti joku uusi asia, elikkä noidan luuta. Tää meillä on itse asiassa joskus ennenkin mun mielestä ollut, mut tää on itse asiassa aika siisti. Tää talo ollaan itse asiassa tehty uudestaan. Tää ennen on ollut tällainen. Me saatiin joku uusi haulikko! Oh my god! Vähänkö siistiä? Eli onko tää nyt tällainen? Mä painan tästä, mä lennän ilmaan ja mä pystyn lopettamaan tätä milloin vaan, kyllä. Okei, uusi haulikko on todella outo. Lataa ikuisuuden. Vedetään me medkittiä tähän väliin. Sinä ammutaan vähän. Silloin sinko. Me halutaan toi. Nice. Okei, tähän kuolla serveriä. Elikkä me saatiin nyt kaikki uudet aseet suoraan tähän ländiin. Eli meillä on nää singot. Kultainen sinko. Oh my god. Katsotaan, jääks tähän sisälle mitään raksaa ja jääks shieldia? Shieldia mä olisin mielellään voinut vähän ottaa. Siitä biginassuu. Eli katsotaan miten tää uusi ase ampuu. Mennään vähän tonne syrjempään. Mä en tähän halua mielellään kuolemaan jäädä, joten katsotaan vähän tuolla. Pompataan tällä näin. Tää tulee olemaan niin hyvä. Tästä ei mun mielestä ota fall damagea kanskaan. Kyllä, ei ota. Okei, elikkä damage tässä sinisessä versiossa on 92. Tää ampuu yhden tollasen. Joku kepin. Jos mä ammun päin seinää. Tää ampuu jonkun tollasen oudon kepin ja se niinku kuitenkin käyttää haulikon ammuksia. Tää on aika mielenkiintoinen. Tää on vähän samanlainen kuin se meidän heavy shotguni, joka ampuu yhden semmosen luodin, mutta se tekee todella paljon vahinkoa. Eli ehkä vähän voisi verrata siihen, mutta kuitenkin vähän erilainen. Ja katsotaan itse asiassa kuinka paljon tää tekee damagea rakennuksiin. Eli meillä on, otetaan nopea, että tää rakentuu 300 HP:seen. Okei, nyt tässä on 300 HP, kun me ammutaan, niin tää tekee 23. Eli sä et voi ampua tällä seiniä rikki ollenkaan. Tää on vain vihollisen ampumista varten.
Joka on ehkä vähän huono juttu sinällään, koska monesti eri haulikoilla ammutaan seinät rikki, jos sä haluat vaikka päästä vielä laatikkoon tai jotain muuta vastaavaa. Uusia augmentteja on tullut, esimerkiksi Rushing Reload, eli kun mä juoksen tälleen, niin mun haulikko tulee latautumaan itsekseen. Toi on todella hyvä, toi meillä on ollut aikoinaankin viime seasonilla tai pari seasonia takaperin. Toi on ihan mukava, että toi tuli. Mut katsotaan jos me saadaan tässä pelin myötä vielä muita tommosia uusia augmentteja. Joo, ihan ykkönen. Yksi HP, älä viitti. Ja se pääs karkuun, wow. Okei, tää tekee aivan järkyttävää tuhoa viholliseen. Tää saattaa olla todella hyvä tää haulikko. Jos sulla on hyvä aimi, sun todellakin kannattaa ottaa tää haulikko kantoon. Puskassa. Ei, mä olisin voinut ampua singalarta, mutta mä en tajunnut aluksi. Ei toiminut oikein. Täällä on tosi vaikea osua. Tällaisissa tilanteissa, okei, mä en tiedä oikein Jos on huono aimi, niin älkää käyttäkö tätä uutta haulikkoa. Sä tuut vaan kuolemaan. Esimerkiksi mun ei tätä kannattaisi käyttää. Mulla on aivan karsea aimi tuolla siis yhden luodin aseissa. Kattokaa! Näitä Halloween karkkeja. Eli näistä mun mielestä, avataan nopeeta kake. Elikkä jos me otetaan fall damagea, niin näitä voi käyttää white healiin. Kyllä, tää alkaa hiilaa meitä. Saadaan... Kuinka paljon HP me saadaan? 10 HP:ta ja me saadaan chili-efekti. Elikkä näitä kannattaa todellakin ottaa kantoon, jos vaan mahdollista. Laitetaan nopea sinka ja tehdään tällaisen temppu. Okei, mä melkein käyttäisin vaan tässä tilanteessa AR tohon lähitaisteluun, koska täällä on niin vaikea osua tällä uudella haulikolla. Mä en tiedä. Ehkä sen takia, että mulla on huono aimi, mutta kertokaa te mitä mieltä te ootte. Tuossa Riftin. Nää Riftillä taisteluiden päälle ja itse voitais tiputtaa tän homman mieluummin. What? Mitä? Mitä? Anteeksi! Anteeksi, mitä nyt tarvitaan replaytä tosta tilanteesta? Aimbottaja ei oo, sen mä myönnän. Mut jotain kyllä tapahtuu. Ja sieltä tulee vihollinen ilman. Ei! Vie luuta! Mä muistin. Mä kostan tän. Mä kostan tän. Kattokaa, tuplasinko. Ei käytetty tuplasinkoa, kun tulee singoja. Ei, me kuoltiin! Ei! 3 HP! Miksi mä tein noin? Miksi mä tein noin? No! Ei! Mä olisin voinut vetää vaan pizzaa ja voittaa ton taistelun. No! Mut hei, sellainen kuitenkin oli Fortnitein uusi Halloween-päivitys. Menkää ihmeessä testaamaan, tää tulee olemaan vielä pari viikkoa tässä pelissä. Todella siistejä juttuja tuli, toi uusi haulikko on vähän ehkä jakaa mielipiteitä. Mut menkää ihmeessä testaa ennen kuin tää lähtee. Ja kiitos kun katsotte videon, ja tässä on mun outro.